No niin, päästiin tuossa pilkkihommoseihin alakkuun ja tehtiin semmonen 10-20 reikkä tuohon valaamiksi. En tiedä, saattaa olla kyllä huono idea se, että saattaa olla sen verran arka kalaa, mutta tehtiin kuitenkin ja vähän myöhästytti kyllä tästä aamusyönnistä, alkaa olla jo aika valoisa tässä ja tässä pari päivän sisään tosiaan satoi lunta ihan reippaasti tähän jäälle ja vähän vesillä on, että saavin nähdä miten vaikuttaa syöntiin. Ja tässä perinteisessä lammella niin ihan matalassa kala on, niin ruvetta onkimaan tässä metrin kahden syvyydessä. Ja tällä kertaa meillä on ihan morrihommat ja tapsihommat alakkuun liikkeellä. Ja nyt minkä puutin tuonne vettä on tuommoinen ihan pikkuinen punainen Wolfram mormuska. Ja se tähän kuulu mitään, niin vaihdetaan sitten tapsipilikkiin, ruvetaan houkuttelemaan kaloja vähän isommalta alueelta sitten. Ja katsotaan miten päivä lähtee jo käyntiin. Tämä on tyypillisesti semmonen lampi, että kun ne kalat löytyy, niin saattaa reiästä tulla sitten useampikin kalaa. Ja hyvällä tuorilla on ihan hyvän kokoisiakin sitten. Katsotaan mitä se päivä tuo tullessa. En tiedä mistä me kalat löydettiin. Vähän heikon puolesta on. Kaksi kalaa tosiaan saatu tähän mennessä. Laarilla oli semmonen reilu 100 grammanen ja mulla oli samaa luokka. Korkeinta 150, nyt ei se isompi kyllä. Mutta piirretti tätä kaloja, että tuntuu, että miten iso sieltä löytyykö siiman päästä vaan. Ei se sitten loppujen lopuksi iso ollutkaan. Tässä on semmonen metristä kahteen vettä jää alla, että ei mitenkään mahdottoman syvää ole. 300 metristä voidaan puhua noista syvimmästä kohdasta tässä ottipaikalla ja toisella puolella lampeusta semmonen olisiko 5 metriä syvimmät kohdat vaan sieltä ei ole ikinä oikeastaan tullut mitään. Kokeillaan tästä vakiopaikasta aluksi ja sitten se mitta ala kuulumaan isommin niin perinteisesti taas niin aletaan laintamaan aluetta sitten. Tosiaan viime yönä ja sitä edellisenä päivänä niin tuli lunta ihan mukavasti, varmaan semmoinen parikymmentä senttiä lähelle tähän jäälle, niin saattaa sillä oma vaikutuksensa olla tähän syöntiin. Mutta katsellaan. Nyt on kala. Katsotaan minkä koko on. Katoohan. 150. Komia köllykkä. Tämä alamme peruskokka. Ei mitään niinku suurahventa, mutta ihan ok. Ok niinku ruokakalaksi jos puhutaan. Siihen oikein niin hyvää kalla. Kirkas kylkistä ahventaa. Ei tosiaan syvässä kyllä oo tuo ahvetta. Jaa alla ei oo semmonen metri vettä. Että. Tässä missä nyt ollaan, niin ei oo kyllä ennen tässä kohdassa pilikittykään. Tää on pilikitty, mutta ei kyllä saatu mittaa. Että. No yleensä tuolla puolta syvempänä ollut kalat, mutta ei täällä monesti ole alakutalavesta ja tälle vähän jää aikaan käytykään, että yleensä tuolla kevään mittaan käyty pilikkireissut. Hyvää syönti näyttäisi kyllä olevan, kun ottaa tapsipilikkiinkin. Yleensähän se on keväällä käytti silloin yhdessä jaksossa viimeksi, niin ihan morrihommiksi meni silloin, niin silloin ei mitään toivoa, että
tapsipilkillä tai normi pystypilkillä on saatu mitään. Katohan taas on, nyt on pieni. Nyt on pieni. Nyt on niin pieni, että tämä kaveri kyllä saa vielä lähteä takaisin. Ensimmäinen pieni ahve meikäläisille tälle päivälle. No niin, nyt siinä on morissa kalaa kiinni. Katsotaan ottaako se. Mennäänkö rantta tuntuu olevan, kun ei lähde oikein nousemaan katsoa morra. Miten se piirittää tuota pilikkiä? Nyt se on pohjassa, eli aika huonosti piirittää. Näillä herkkyksillä vaan. Tuossa nähdään, niin siellä kallaa heti rupeaa piirtämään tuohon pohjaan. Heti on kalaa kiinni ja sehän noussaa, mutta tätä ei tarvi ottaa naahalle, on niin pikkunen. Pikkunen kaveri tämä. Katsotaan takaisin kasvamaan se. Katsotaan, onko siellä isompaa kaveri. Ja tuossa on pilikki tuossa. Väliin WC ja puutetaan tuonne lähelle pohjaa ja heti kävi tökkäämässä. Tuossa pohjassa tosiaan tuo paksu keltainen viiva, niin tuo on kala. On siinä pohjakin, mutta se väreillä tuolla, niin siinä on kala. Nyt se on kiinni. No niin, tästä pojat päivä ongittiin. Kannatti onkki. Mahdottoman kokoinen. Tämä on tuota kohta 10 rammaa täyn. Joo, laitetaan takaisin härnäämään muita tuokalla. Vaihdetaan me reikä sinne näköjään muita okkani. Kuuluisi hossa ahvenni. Joo, tultiin tähän vähän rannemmaksi ja tässä on jää alla semmonen reilun metrin verran vettä ja ei kerennyt kuin pilikin puutteen, heti tuli tuommoinen 200 ja 150 ahve ja ruvettahan tässä onkimaan ja katsotaan, onko tässä vielä lisää körmyniskoja tällä jää alla. Ei tosiaan kovin syvää ole, että saapi pitää onkivasta kiinni. Joo, ja sitten tultiin taas tähän uudelle reijälle. Ruvettiin tähän matalaan tekemään nyt näitä reikkiä. Tähän ei ole semmonen 15 metrin rannasta, niin tässä tosiaan kyllä ei ole vettä paljon mitään. Nytpä se nähdään, onko se kala matalassa. No nyt on kiinni. Katsotaanpa, minkä kokoinen se nyt on. Sama koko luokka. Semmoista 150 rammaa. Ei ole tosiaan löytynyt isompaa vielä tälle päivä, että kello alkaa olla puolessa päivää kohta, niin pikkuhiljaa pitäisi niitä alkaa löytymään, niin käydään vielä nämä vanhat reijät tästä läpi ja ruvetaan sitten vielä joku reikä tekemään lisää, niin ennen kuin tehdään tulee tuohon ranttaan, niin toivotaan, että vielä joku isompi körille sieltä löydettäisiin. No niin, pohjaan tuli kala. No niin. Morri nouso. Morrissa kiinni. Paksu viivahan tuo piirrettävä, eikö ota? Nyt se on kiinni, ei oo iso. Pikkunen appi. On siellä vielä toinen, niin näkyy tuolla pohjassa. Toinen, niin. Joo, tuossa nyt ollaan pari kertaa kokeiltu nämä reit, mitä aamulla kokeiltiin. Ja sieltä täältä tullaan aina 1-2 kallaa, että vähän erikoinen, että tämmöisiä yksittäisiä kaloja tulloo, mitä yleensä ollut ja tuota
Semmosta ihan silippuukin on tullut osa, mutta sitten on ihan semmosia 150-200 rammasiakin jo tullut tuohon jäälle, että pikkusin toivottaa kokkoa lisää kalalle, mutta muuten ihan hyvältä näyttää sen suhteen, että täällä on ollut ihan nolla reissujakin, että kala kyllä varmasti syöpi, kun sattuu kohdalle vaan tulemaan, että jatketaanhan vielä harjoituksia, katsotaan miten käypi. Hei, nyt on kalaa kiinni itse asiassa. Pikkunen ahven. Tämä on just sitä silippua, mistä puhuva. Laitetaan se takaisin kasvamaan. Niin. Katsotaan, jos sillä isoveli olisi kaverina tuolla. Niin. Saataisiin se sieltä ongittua ylös.